XPP-lisävalo rele. Eihän mitään ohjeita lue. Päivitetään vielä releelle uusi ohjelmisto. Mikä siinä asennossa meni pieleen? Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video on toteutettu yhteistyössä Valostoren kanssa ja tällä videolla ruvetaan laittaa lisävaloa Mersuun tämmöisellä XPP-lisävaloreleellä. Mullahan jäi tosta edellisestä käyttöautosta tämmönen pureluksi lisävalo, koska se vaihtui aika nopeasti. Oli semmoset nopeat liikkeet taas auton vaihossa, mutta sen verran kerkäsin purkaa, että otin tän lisävalon talteen. Tuli hommattu tosiaan tämmönen Mersu käyttöautoksi ja siihen pitäisi nyt sitten laittaa lisävalo. Ja huomasinkin, että niin, tämmöisessähän on semmoset kanväylävalot, niin eipä se lisävaloasennus onnistukaan ihan suoraan semmosella perinteisellä releasennuksella. Laitteli sitten Valostorille viesti, että nyt on tämmönen tilanne ja niitäpä löytyikin sitten helpotusasiaa, eli tämmönen XPP-lisävalon rele. Tätä tullaan ohjaamaan Bluetoothilla ja kanväylän kautta, niin saadaan sitten tuolla normaalilla releasennuksella toimimaan toi lisävalo. Ja tämä rele ei tykkää yli 180 wattin asennuksesta. Tämähän on sillä lisäteholla menee yli siitä, niin siinä tapauksessa joudutaan tekemään silleen, että tarvitaan kaksi rele-sarjaa ja kohta näette, mitä tapahtuu. Ja nyt olisi purettu paketista nämä lisävaloreleet ja tässä on nyt tämä tämmöinen perinteisempi lisävalorele, mitä ei nyt pystytä suoraan käyttämään tämmöisessä kanväylävalossa. Niin sen takia meillä on täällä toinen tämmöinen lisävalorele, johon on nyt sitten vaihdettu tämä XPP Bluetooth-rele. Ja tällä releellä tullaan nyt sitten ohjaamaan tätä varsinaista lisävalorelettä, niin sillä saadaan poistettua se ongelma, että tässä ei riitä yksinkertaisesti teho sitten liian tehokkaille lisävaloille. Jos olisi vaikka enemmänkin näitä valoja, niin pystyisi sitten ohjaamaan tällä releellä niitä. Jotenka jatketaanpas asennuksia. Perinteitä kunnioittaa miehää mitä ohjeita lue, eli testataan itse ensin. Eli otetaan tästä XPP-releen perässä olevasta, mikä tuli sitten tolle lisävalolle, niin tästä piuha poikki. Näin. Ja tällä tullaan sitten ohjaamaan toista rele-sarjaa. Laitetaanhan tää otsalamppukin päähän, kun tässä ruvettiin touhuumaan. Elikkä... Nythän me on ryöstänyt tähän XPP. Tää rele on nyt tässä. Ja sille on otettu nyt sitten täältä kaivelin, niin tuolta sai hyvin plussaa ja sitten tuolla on maadotus kiinni. Niin tää rele pitäisi asentaa samalle puolelle, missä OPD-pistoke on. Ja nyt kun on harvinaista meikäläisellä, että on vasemmalta puolelle ajettava auto, niin tälle puolelle autoa. Tyrkätään toi OPD-pistoke paikalle ja katsotaan, löytyykö toi rele. Yleensä se OPD-pistoke löytyy hyvin läheltä tästä ratin suunnalta, niin tästä autosta se nyt sitten löytyy täältä polkimien suunnalta, niin kuin varmaan suurimmassa osassa autoista, eli löytyy tuolta alapuolelta. Laitetaan sinne pistokkeeseen toi. Mites päin tää tulee? Noin, sinne sujahti se. Laitetaan sitten virrat päälle ja katsotaan tosta toi. Todii, nyt te olis rekisteröity, niin katsotaas mitä tää sanoo tosta. Elikkä onko se nyt sitten tämä tässä näin ikkeesti? Katotaas. Päivitys. Joo, sitten on saatu päivitykset tehtyä, niin katsotaan sitten eteenpäin. Vaihdetaan täältä oikea auto tähän nyt ensinnäkin. Mersu. A-klass. Sitten se näyttää ilmeisesti, että mitkä toiminnot tästä on mahdollista ottaa. Elikkä lisä tai pitkät, jarruvalo ja sytkä. Ja 177 korimalli on nimenomaan tämä. Nyt ilmeisesti tämä näyttää meille, että mikä siellä on päällä. No nyt siellä ei ole mikään päällä eikä pitäiskään olla. Kokeillaan laittaa pitkät päälle ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Tuosta kun katsoo näytöltä, niin sinnehän syttyy pitkät valot, eli meillä rele ohjaa nytte. Joo, eli pienen tutkimuksen jälkeenhän niin mehän yhdistin vasta siihen OPD-dongleen, eli nyt ollaan siellä releen puolella ja nyt
päivitetään vielä releelle uusi ohjelmisto. Ja saatiin tänne myös tuota resepti tehty, eli tuossa on nyt sitten kerrottu sille, että lisävalosignaalista ohjataan päälle. Niin katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Siellä on tommonen erittäin hieno väliaikainen tuota testisetuppi, ihan että katsotaan, että nämä vehkeet toimii. Ja täältä kun vetää sitä nyt pitkistä valoista, niin sieltähän se pureluksi sytyttää valoa. Joo, eli mitä tästä opimme? No ei varmaan yhtään mitään, mutta viisaammat voi ainakin oppia sen, että kannattaa vähän katsoa niitä ohjeita ennen kuin asentaa. Nyt puretaan noi väliaikaiset asennukset pois, ettei niistä tule pysyviä, niin kuin kaikilla muilla niistä aina tulee, joskus välillä itselläkin. Mutta heti kun ne purkaa pois, niin niistä ei tule pysyviä. Laitetaan ne siististi nytte. Tuossa karsittu ne ylimääräiset johot tästä poikkeen ja tuota, tossa on nyt sitten laitettu kunnollisella apikoliittimellä toi ohjaus, eli tää tulee nyt sieltä XPP-releltä ja tää menee sitten herätteenä tälle toiselle releelle, millä ohjataan nyt sitten tota lisävaloa tällä hetkellä. Niin pistetään tuohon kutiste sukkaa vielä päälle ja niputetaan johot netisti tonne. Meillä olisi täällä nämä kotelot paikalla, eli tuolta otettiin tota sähköt ja akun toi suojakansi, niin toi olikin itse asiassa vähän turhaa irti, koska tuolta oli helpompi ottaa ne sähköt. Mutta eikö ole aika hyvin saatu piiloon tonne? Tämähän on tuota Ekun kaapeli näyttäisi olevan menee ihan alkuperäisenä tossa, että toi on pikkusen mitä jää tosta näkyviin. Ja tästä tulee nyt sitten tää johto, mikä pitäisi laittaa tonne lisää valolle. Ruvetaan seuraavaksi purkaa rekisterikilpeä pois ja laitetaan tonne tota teline paikalle. Sinne niinku modailut tähän sopivaksi valmiiksi. Ja tähän on itse asiassa joku sanoo, että tai huomaa, että on huonossa kunnossa olevat rekisterikilvet, niin on tilannut ne jo uudet. Ja niin tää kilpiteline lähtee tästä, tää muoveineen päivineen, maalataan tää etupuskuri uusiksi, että saadaan kaikki kiveiskut pois tästä. Ja tehdään tähän sitten semmonen niinku pikakiinnityskilpisysteemi, niin voidaan ottaa sitä aina kuvatessa irti. Toki muitakin spoilereita ja sen sellaista on tähän jo tilailtu, niin. Mutta tää kilpiteline joutaa nyt tästä pois. Jo modasin pikkusen tätä telinettä, niin saadaan tää nyt käymään tuota tähän ja on jo vähän taivutellut itse asiassa tätä niinku tämän puskurin muotoa, niin saadaan tää nyt sitten tänne paikalleen ja vedetään tosta hollille ensin parilla ruuvilla vähän testiksi, missä se nyt on aikaisemmin ollut kiinni mulla tossa testi aikana, niin tähän on nyt hyvä vedellä kiinni tähän muoviin, mikä on tässä, ettei mene tohon puskuriin. Tää on nyt sitten semmonen vähän niinku pitempiaikainen, väliaikainen asennus. Eli tää on tarkoitus olla tässä tämän talven paikallaan ja sitten tuota katsotaan ensi kesänä saataisko upotettua se jotenkin tonne, kunhan toi puskuri maalataan ja saadaan tästä nää telineet, rumat telineet poikkee. Katsotaan tuohon tota valoa vähän. Elikäs. Siihen se pitäisi istua noinikkaasti, eli mä hitsasin tätä kiinnikettä taaksepäin, kun tämmönen mulle nyt tuli aikaisemmassa asennuksessa niinku mukana, niin tolta se nyt näyttää ja nyt sitten pitäisi pujotella noin johdot vielä ja toki yhdistää liittimet. Joo, hetke siinä sitten tuumasinkin, että tehdään tohon yksi ihan pieni kolo tohon reunaan ja viiä se johto tosta tonne. Ja sitten huomasin, että auto alapuoleltahan tää oikeastaan helpompi viiäkin. Elikkä onneksi on tää monttu tässä, niin tästä pääs silleen, että sieltä tuulitunnelin sivusta kumin reunasta tuota tonne ja tuossa kulkee nyt sitten johto siellä ja se menee sitten tuolta, se sitten menee tuolta reunasta ylös ja tulee sitten tuota se johto tuolta välistä sitten ylös ja nyt se on niputettu tonne alle ja moottorin pohjamuovi piti ottaa pois, niin sai paremmin sen johdon, mutta nyt olisi niinku kaikki johdot paikallaan täällä ja näkyviin jäi oikeastaan pari pientä punaista johtoa tuosta ja nyt voitais laittaa toi pohjapanssari paikalleen ja varmaan vielä ton rekisterikilvenkin, ettei poliisit pysäytä sen takia. No. No
No nyt näyttäis valoa palavaa ainakin tuota kansalle. Laitoin tuon kilve ihan tarralla kiinni ihan sen takia, että se tulee tässä viikon kahden sisään uusi, niin laitetaan sitten eri tavalla, mutta erittäin tyytyväinen kyllä tähän. Katsotaan vielä vähän kauempaa tästä. Sammutetaan nuo valot, niin miltä se näyttää ilman valoja. No eihän se nyt kyllä hassumman näköinen asennus oo. Ihan ok. Ainakin tosiaan sillä ajatuksella, että tää on tässä vaan nyt talven niin kuin paikallaan ja kesällä sitten siistitään tätä. No niin, se on sitten seuraava päivä, niin katsotaan mikä siinä asennussa meni pieleen. Ja hei, jos joku haluaa tukea tätä kanavan toimintaa, niin kaikki rahat menee.com verkkokaupasta löytyy esimerkiksi tämmösiä hemmetisiistejä pipoja. Mutta katsotaan. Eli siinä kilven yläpuolisessa asennossa oli semmonen juttu, että kun me läksin ajaamaan sille nyt sitten tästä tallista ulos, niin enpä ajatellutkaan yhtään, että täällähän on tosiaan nämä parkkitutkat. Mullahan ei ole koskaan näin uutta autoa ollut, niin tää tulee katsota. Kaikki tämmöiset asiat tulee täysin yllätyksenä. Ja ilmeisesti myös tämän merkin takana viisaamat voi laittaa kommenttia, niin täällä on ilmeisesti myös adaptiivisen vakkarin tutka. Ja vissiin siihen hätäpysäytysjarruhommaan liittyy kanssa, mutta niin se vaan piti sitten illalla nöyrtyä ja kääntää vielä koko teline ylös alasin. Onneksi toi nyt onnistui silleen, että ei ongelmaa. Ainut vaan, että hitsaa saamaan vähän näkyvillä, kun suunnittelin sen alun perin toisinpäin pidettäväksi. Joo, tämmönen asennus nyt sitten tällä kertaa. Pistetäänhän tähän loppuun pieni pätkä, missä kävin tuossa hiekkamontulla suuntaamassa ton valon ja näette sitten, miten sitä verrattiin auton omiin pitkiin ja sitten se lisäpitkä siihen perään päälle. No nyt te oltais saavuttu testialueelle ja nyt meillä on noin lyhkäiset ajovalot päällä ja nappastaanpas tosta pitkät päälle, niin katsotaan miltä näyttää. Rupes nimittäin näkymään tuonne perälle. Mitähän tonne olisi matkaa? En tiedä, sataa. Mitä lie? Tässä meillä on nyt vertailuksi auton omat pitkät ja sit laitetaan toi lisäpitkä päälle. Siinä oli nyt ero. Käyväs vähän kurvaille, että on lisäpitkän kanssa vielä. Kyllä tää kirkastui kummasti tää meininki tän lisävalon kanssa. Ehkä pienet tuet vois laittaa tuohon pikkusen se väpättää tämmöisellä epätasaisella hiekkapihalla, mutta enpä tiedä, kunhan nyt tuolla isommalla maantiellä ajelee, niin väpättääkö se siellä, koska siellä nyt nämä meikäläiset ajelut yleensä sattuu olemaan. Mutta joo, oon kyllä nyt tyytyväinen päivitykseen. Nyt sitten noitte vakiovanteita tilalle alettu suunnittelemaan uusia kesävanteita ja nyt on tosi paha paikka, että laitetaanko 19 tuumasta vai 20 tuumasta. Mutta jos tarvitsette itselle custom-vanteita tai ihan vaikka tämmöiseen perusautoon vanteita, niin nordperformance.net. Ei muuta kuin iso kiitos, jos jaksoit katsoa videon loppuun asti ja moikka!